pidemmällä. Koriskentillä nähdään voitan heittämällä. Tuli idea mieleen 20-vuotiaana, voisin ekan albumiini tänä vuonna tehdä. Sit mä aloittinkin duunaa omakustanteena, meinas tuottajankin hommat piti opetella. Monta maksusuoritetta, paljon uhrattavaa, jos ei onnistunut heti, olo oli turhauttava. Mut ei mutsi kasvattanut poika luovuttamaan, nyt te saatte kuunnella Suomen paras räppikamaa. Mä tuurulla mun bensiin, anna muijalle taka penkiin. Pohjalta me aloitettiin nyt viikonloppu silli kun limusiiniin. Kuka osa, kuka ei, jos nimeni mun mainitset puumusta superlatiivei. En mä ali kaikkea ota minkä tarvitseen, elän joka päivä niinku se ois viimeinen. Elän päivä kerralla, asettanut tavoitteeni, en mä tykkää ressata. Iske päälle kuulokkeeni, jos on huono seurassa. Iske päälle kuulokkeeni, ihan sama missä. Isken päälle kuulokkeeni, hypottaa mä kolmosia. En mä paljon kysele, jos sulla menee huonosti. Älä muita syytele, se on ihan oma syys. Jos sulla on toi tilanne, kerää oma omaisuus. Älä on noin likane. Nyt mä rullaan ohituskaistaa, niin itse varma, että kaikki mua väistää. Mä oon ollut pohjalla, nyt mä oon ylhäällä. Jotta pysyn täällä, täytyy pysytellä nöyrään. Ne joskus sano mulle, et Toni, sä et pysty täällä. Sä et vaan yksin voi. Miten sä aiot muka tehdä tää? No, kato mua nyt. Mä tuurulla mun bensiin, anna muijalle taka penkiin. Pohjalta me aloitettiin nyt viikonloppu silli kun limusiiniin. Kuka osa, kuka ei, jos nimeni mun mainitset puumusta superlatiivei. En mä ali kaikkea ota minkä tarvitseen, elän joka päivä niinku se ois viimeinen.